Ja moro vaan kaikille, se on Temetsu täällä taas ja nyt jälleen kerran täällä videota tekemässä. Sori jos vähän väsyttää siellä, kello on jotakin 11 ja nyt on vähän semmoinen väsyn olo, mutta ajattelin tehdä nyt tämmöisen viimeisen videon ainakin viimeisen videon tälle vuodelle 2016, että ei tule sitten tän jälkeen yhtään videota, kunnes sitten toinen päivä tammikuuta sitten tulee taas videota ja ehkä joka päivä, jos ei tule mitään ongelmia siinä videon lattamisessa, älkää välittäkö näistä hiuksista, ne mennään miten mennä. Huono hiuspäivä, kaikilla niitä on. Mutta mä halusin tehdä tätä videota, halusin kiittää teitä kaikkia tilaajia ja kaikilla, jotka ovat tilanneet kanavani ja sitten että ootte kattonut ja tykänneet videoista, niin on ollut mukavaa tehdä näitä videoita tän 4 kuukautta. Onko se 4 kuukautta? Taitaapi olla. 4 kuukautta tehnyt videota ja halusin vaan sanoa, että kiitos todella paljon kaikille tilanneille ja katsojille. En mä tiedä mitä mä sanon oikein. Mutta se on sitten vaan, että oishan sitä noin parisen päivää. Tai riippuu milloin katsotte tätä, niin tätä vuotta jäljellä, että sitten alkaa 2017, eli toinen päivä tammikuuta alkaa sitten videota tulemaan taas sen pieni tämmösen miniloma, parin päivän loma. Olen jo kuvannut valmiiksi niitä videota siinä tammikuulla. Ainakin pari videota, että saa sitten ladattua YouTubeen ja sitten mitä muuta. Nyt tuli semmonen ajatuskatko, että toinen päivä tammikuuta sitten tulee sitä sen jälkeen videota. Ehkä joka päivä, jos ei tule nettiongelmia. Mutta siinä jo jotain 360 tilaajaa tullut jo täytettä kohta 400 tilaajassa jo, että joo, ja 4 kuukautta on tehnyt, niin melkein 100 tilaajaa kuukaudessa on tullut. Mutta se oli sitten tämmönen video, että tämmönen pikku infovideo, että ette ihmettele, että miksei tuu videota kun toinen päivä tammikuuta 2017 se on sitten, että Ripperino 2016 ja sitten tervetuloa vaan 2017. Aloitamme sitten Minecraftin Survival-sarjalla tämän sitten ensi vuoden. Eli että olkaa sitten valmiita silloin, että jättäkää tykkäys, jos piditte ja tilatkaa kanava, niin sitten näette, että mitä videota on tulossa ja jos ette tiedä vielä, niin on sitten mulla semmonen videotekoaikataulu, että milloin tulee mitäkin videota, että mä laitan varmaan sen tähän johonkin video, että siinä on sitten linkki sinne videolle, että voitte se katsoa mitä videota on tulossa ja mä sanoin, että perjantaina ja lauantaina niin tulee perjantaina Ratchet ja Clank ja Unravel ja lauantaina, niin sitten kun ne on loppunut, niin tulee sitten jotakin muuta läpipeluta, jos tulee. Tai no, tuleehan siihen. Lauantaille ja perjantaille tulee läpipelut. Jotta läpipeluta ja ne muut on sitten sarjoja, että mobiilipelejä, Minecraftia ja GTAta ja semmoista. Mutta joo, se oli Temetsulla, kiitos, että katsoitte nyt tämän video, että hyvää uutta vuotta vaan teillekin. Nähdään sitten toinen päivä tammikuussa 2017. Mutta joo, se oli mun puolesta nyt tää moi ja viettäkää todella hyvää tämä viimeiset päivät tälle 2016, että on sitten tavataan sitten ensi vuonna. Ja mä varmaan valvon sen koko yö. Kun vuosivaihto mä oon aina tehnyt, niin en tiedä miksi, mutta kumminkin se on perinne jota jatket. Mutta joo, se on mun puolesta nyt moi ja sitten hyvää uutta vuotta vielä kerran kaikille.